Yeah. Muista aina laitoin kromoin sukkaa. Mä halus kukkii toisille kukkaa. Tää muja Bundesligas kato bundaa. Koronamaskin bandasen ja haluu flunssaa. Laita mut räppilukio, mut tulee se lope. Eikä säytä älä te asemalla karo, okei. Joura, jee, nekru, päivänä, okei. Mä itse haluun, että se haluu molla Malibu. Oh fuck that, I'm chasing money boo. Me and money K, viidus money made. Kummen outis on mulle pikku holiday. Maski päässä rovel, niinku Halloween. Janne hälikkä autaa pottaa kalorii. Olin 14 ruppailemassa kattosi. En saa sakko siitä. On free ton wordi. Jos sitä röökki. Kutsi tervetuloa keittiööni. Tule vitsi, antaa mulle päät niinku fööni. Kyllä mä ainakin, mä voin kaikille startata. En oo amatööri. Mua sano, että ulko lihan liikaa. Mun kello sano, wow, nyt on aika fiktaa.